No mä oon ollut täällä nyt 2 viikkoa ja pari päivää ja tää on ollut tosi mukavaa. Siis kaikki on semmosia oikein ystävällisiä ja kivoja. Ja silloin kun mä menin haastatteluun, niin silloin mulle vasta selvisi, että se on semmonen niin työpankki. Et ne etsii mulle työpaikan, semmosen mistä mä tykkään, vaikka oppisopimuksella. Ja mä olin tosi innostunut siitä. Itse ajattelin ennen kuin mä pääsin tänne töihin, niin että mä menisin vielä kouluun vuoden päästä opiskelemaan merkonomin puolta. Mutta sitten mulle tarjottiin, että mä voin niinku oppisopimuksella tulla tänne niinku töihin. Niin mä en oo sitä asiaa vielä miettinyt loppuun. Sen verran on ollut hyötyä, että mä oon päässyt semmoisen työpaikkaan, mistä mä niinku tykkään. Ettei oo mitään semmosia niinku ongelmia oikeasti ollut. Pääsin tännekin niinku tosi nopsasti töihin. Mun mielestä työpankin kautta pääsee nopeasti töihin.